Oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uutisvideon pariin. Tänään me puhutaan muun muassa siitä, miten Rovaniemellä ryöstettiin mies pesäpallon mailalla. Itse asiassa toi vanhempi keissi, tämä tapahtui huhtikuussa. Ai onko uutiset niin vähäistä, niin kun pitää mennä huhtikuuhun asti, niin kun löytää uutisia? No ei. Mä kerron kyllä, miksi mä puhun tästä aiheesta tänään. Se on niin kuin ihan ajankohtainen juttu siltikin. Ja totta kai puhutaan myöskin monesta muusta, joten jos oot vielä uusi täällä kanavalla, tilaa ihmeessä kanava tosta alta, niin et koskaan missaa uutisia tai mitään muutakaan sisältöä. Eilen meni 87K rikki ja jälleen kerran totta kai iso kiitos kaikille uusille sekä vanhoille tilaajille. Mä tiedän, mä kiitän tyyli joka videon alussa nykyään, ainakin jokaisen uutisvideon alussa, mutta kun teitä tulee niin paljon uusia tilaajia, niin pakko on vaan niinku hymyillä ja kiittää teitä, että kiitos ja hei. Jos tänään menee 88K rikki, mä en syö vaan yhtä banaania, vaan mä syön jopa useamman banaanin. Kyllä, vaan se on nyt luvattu, että joo. Heitä ihmeessä peukut myöskin pystyy, jos dikkaat näistä uutisista, ja nyt kuitenkin mennään niiden itse uutisten pariin. Ja lähdetään tänään liikkeelle vanhimmasta uutisesta, eli vuosien 2018 ollaan huhtikuussa ja Rovaniemellä, jossa pari noin parikymppistä miestä lähti perimään velkoja yhdeltä tutultaan. Ja tää velkojen periminen ei mennyt mitenkään kovinkaan siististi. Eli ihan ekana nämä kaksi tyyppiä lähti autolla hakemaan sen kolmannen kaiffarin, joka oli sitten näille velkaa. Ja sitten auto ajettiin tiettyyn Rovaniemen kaupungin osaan. Ja siellä sitten tämä kolmas tyyppi, eli uhri, pahoinpideltiin aika pahastikin muun muassa pesäpallomailalla, sorkkaraudalla, mitä ne nyt olikaan näillä niin kuin kahdella muulla tyypillä käytössä. Ja myöhemmin sitten vielä uhri pakotettiin takaisin sinne auton takakonttiin. Takalasi särjettiin sen päälle ja sit kuskattiin takaisin se omaan kotiinsa, niinku kovisteltiin oikein kunnolla, kun oli kerran näille kahdelle tyypille velkaa. Ihan niinku Ismo Laitella konsonaan pesäpallomailalla ja kaikilla muilla varusteilla. Okei, siis en nyt vitsaile mitenkään sen enempää, niinku vakava juttuhan tää on kuitenkin. No, tästä kuitenkin näki sivullinen ja soitti hätänumeroon sitten ja hyvä näin. Nämä kaksi muuta tyyppiä jäi sitten kiinni nopeasti poliisit. Eka jäi niinku heti kiinni, toinen aika piileksi, mutta jäi kuitenkin kiinni ja ne vetiin vankilaan. Ja tämä tapahtui siis huhtikuussa, mutta miksi mä uutisoin tästä nyt, niin nyt sit niinku oikeus on antanut lopullisen päätöksen tästä, ja nämä sai molemmat niinku 3 vuotta vankeustuomiota. Ja miksi mä kerron tästä oikeastaan niinku tämän lisäksi on se, että tässä on pieni, no, twisti, tai miksi tätä kutsuiskaan nimittäin, kun oli jo kovistamassa tätä niinku uhria, joka oli velkaa. Niin mitä veikkaatte, paljonko näistä sai niinku saalista tältä uhrilta niinku niitä velkoja perittyä takaisin? No oikea vastaus on 20 € ja Kela-kortti. Kyllä. Niin kuin tällainen niin kuin todella julma pahoinpitely, ja käteen niille jäi lopulta niin kuin 20 € ja Kela-kortti. Ja vankeutta totta kai niin kuin ansaitusti, että oliko nyt ihan järkevää pitää niin kuin oikeasti miettiä, että voi hyvää päivää, että niin kuin, mikä järki oikeasti. Että en missään nimessä suosittele tekemään koskaan rikoksia, mutta niinhän sanotaan, että niinku aika pieni rikos ei kannata. Että jos sä niinku ryöstät jotain, niin ryöstä vaikka pankki kerralla. Kuitenkin sä jäät ehkä kiinni, niin ainakin sit jos sä niinku onnistut, niin saat niinku kunnon potin. Ja siis tää ei ole mikään suositus, älä ryöstä pankkiakaan, älä missään nimessä. Mutta varsinkin tämmöset niinku rikokset, jos sulla on ehkä käteen 20 ja Kela-kortti, ja jos sä jäät kiinni, niin se olisi niinku vankeustuomio. Niin tässä vaiheessa täytyy vaan niinku miettiä. Et mitä, mikä niinku ihmisiä vaivaa ihan oikeesti? Et mä en tiedä. Toi oli jotenkin, onneksi jäi vankila, onneksi jäi kiinni ja näin poispäin ja näin. Mutta joo, mennään eteenpäin sitten. Mennään vähän ajankohtaisempiin uutisiin myöskin. Tai esimerkiksi ajankohtainen, että tämä niinku tuomio tuli nyt, mutta joo, eteenpäin. Ja seuraavaksi sitten puhutaan nopeasti Game of Thronesista, eli sarjasta, joka on todella suosittu, todella haipattu. Ja se nyt päättyy kohta nimittäin. Sarjan 8. tuotantokausi tulee tänä vuonna, ja se on samalla myöskin viimeinen tuotantokausi, mitä Game of Thronesia tulee. Ja tästä sarjasta on tullut nyt uutta infoa nimittäin se, että vika tuotantokausi, siinä on vain 6 jaksoa, eli aika vähän silleen, mutta tästä tulee se mutta, nämä kaikki jaksot on noin 90 minsaa pitkiä, semmoinen 1,5 tuntia per jakso, eli tyyli niinku elokuvan pituisia. Okei, moni elokuva oli 2 tuntiakin, mutta osa on niinku joku 1,5 tuntiakin, että silleen niinku jaksoiksi todella pitkiä, että varmaan niinku Game of Thrones -faneille todella mahtavaa, että niinku taas kerran GOT palaa niin vielä kerran mennään. Ootko sä Game of Thrones -fani vai et, pistä ihmeessä kommentteihin. Mä itse katsoin tätä sarjaa tossa joku pari vuotta, mä katsoin joku tyyliin 4 tuotantokautta, mut sit se vaan jotenkin jäi sen takia, että mulla oli se syksy todella kiireistä aikaa, ja sitten en oo katsonut sen jälkeen sitä ollenkaan. Mä katsoin sitä niinku HBOlta, en sitä, nyt ei mulla HBOlta edes niinku tilauksessa, mut siis kuitenkin on katsonut sitä sarjaa, ja se on huikea sarja, mut jotenkin se vaan niinku jäi, ja kun multa jäi joku sarja katsomatta sen hetkeksi aikaa, mulla on tosi
vaikea palata siinä sen jälkeen. Et ehkä mä niinku vielä joskus niinku viimeisten Game of Thronesin katsomisen, mutta en sitä katsonut loppuun, mutta kuitenkin tien suunnin piirtein, mistä siinä sarjassa on niinku kyse. Ja voin kyllä suositella, varsinkin vähän vanhemmille katsojille, että niinku se ei kovinkaan nuorille ehkä tarkoitettu silleen, että mulla on paljon nuoria katsoja, että ehkä teille se ei soilu niin hyvin, koska se on aika kuitenkin raaka silleen joissain kohtauksissa ja tälleen, mutta todella kaunis sarja visuaalisesti ja niinku tykkään kyllä. Ja ehkä joskus mä vielä niinku katson sen loppuun. Ja nyt sit tosissaan Game of Thrones on viimeistä tuotokautta vaille valmis sarja. Ja tavallaan ihan siistiä, tavallaan myöskin surusta niinku loppuun, mutta ainakin saa nyt sitten fanit vielä sen vikan tuotantokauden ja ei siinä, mennään eteenpäin. Eli puhutaan Akuankasta, nimittäin Akuankan IG-tilillä Akuankka pisti tällaisen julkaisun kuin, että kääk, saimme korvanappiimme tiedon somessa kiertävästä teoriasta, jonka mukaan syntymäviikollasi julkaistu Akuankan kansi ennustaa tulevaisuutesi. Katso oma kantesi täältä www.akuankka.fi. Ja sit tossa on toi merkki ja lehdet. Ja me tsekataan just tää, että niinku katsotaan, että kuinka mitä niinku ennustaa mun tulevaisuuden. Elikkä mun syntymäviikolla julkaistu lehti. Ja te voitte totta kai myöskin tsekata omanne ja pistää, että mitä tää niinku ennusti teille, tää Akuankan niinku kansi. Eli me ollaan valmiiksi täällä Akuankka lehdet -osiolla. Ja täältä sit vaan valitaan niinku oikea julkaisuvuosi. Eli mun tapauksessa tästä 97 on oikea vuosi. Ja mä oon syntynyt marraskuun 18. Ja katsotaas, että koska löydetään täältä mahdollisimman lähellä marraskuun 18, venatkaas, nyt ollaan lokakuussa, tossa, onks toi 19 päivä? Eiks toi oo 19 päivä, jos mä ihan väärin? En mä halua tilata nyt, okei? Okay. Pääsitte jotenkin zoomaamaan? Come on, saanko mä zoomata tuota kantaa jotenkin? Tossa kaiket on 19 päivä. Aa joo, se näkyy tossa isopana. Odottakaapas, takaisin. Elikkä tässä 19. marraskuuta, elikkä päivän mun synttäreiden jälkeen julkaistu tällainen Akuankka-lehti, jossa on Roopeankka, sit siinä on lumijukko, yksi tämmönen lumijukko kerjää rahaa ja joku antaa tolle kolikon heittää sinne joku random tyyppi. Mä en oikein tiedä, miten tää ennustaisi mun tulevaisuutta, tai siistempi kansi. Tää on tullut niinku viikko sen jälkeen, kun mä oon syntynyt. Vitsi, tää on legendaarinen kansi muutenkin, mutta siis tää on niinku mun syntymävuosi, tai syntymäpäivän niinku kansi tavallaan. En mä oikein tiedä, mitä tästä niinku pitäisi ennustaa. Onko se silleen, että mä oon tässä ja mä katson, kun joku niinku antaa rahaa kerjäläiselle, mä niinku hymyilen myöskin, koska joku muu antaa rahaa, eikä minä anna rahaa kerjäläiselle. Vai miten tota pitäisi tulkita? Vai onko mä kenties toi kerjääjä, vai onko mä tää toinen lumiukko, jolla on porkkana nenä, vai onko mä tää tyyppi, joka lahjoittaa tolle niinku kerjäläiselle niinku toi nyt lumiukko, mutta kuitenkin rahaa. Kuka mä noista tyypeistä olen? Mitä te veikkaatte? Pistäkää kommentteihin. Tää on mikään vakava uutinen sillä, mutta ajattelin vaan ottaa tän nopeasti, kun niinku spottasin ton Akuankan IG-julkaisun, että sillä ihan hauska idea, kun täältä näkee kuitenkin nämä kaikki vuodet ja Akuankat, että niinku silleen ihan siisti. Mutta ennustiko toi mun tulevaisuuden? No ehkä en sitä koskaan tiedä, että se on vasta tulevaisuus, nähdään se. Tää nyt on tämmönen enemmänkin läppäjuttu, mutta hei, käytiin nopeasti läpi toikin, koska Akuankka on jees-lehti. Mä ainakin ite luin Akuankkaa niinku, mä opin itseasiassa lukemaan Akuankan kautta osittain niinku, että mä luin sitä 4-vuotiaana jo. Siis mä opin lukemaan 4-vuotiaana osittain sen takia, että mä olin kiinnostunut Akuankan taskukirjoista just silloin. Ja sitä kautta luin niitä niinku paljon ja niinku lukutaito kehittyy. Lukutaito on todella tärkeä juttu, totta kai niinku hyvin tiedätte. Että kyllä mä lukutaito on aika tai se niinku lukutaito helpottaa elämää aika pirun paljon, jos niinku miettii silleen. Miettikö, että jos olisi niinku lukea, niin se olisi kyllä aika hankalaa kaikki asiat käytännössä. No, mutta sitten vielä päivän viimeisen uutisen kimppuun kuin sikalimppuun. Eli puhutaan vielä nopeasti Google Play-kaupan haittaohjelmista. Eli varsinkin, jos sulla on puhelin, joka toimii Androidilla, niin nyt korvat hörölle tarkkana oikeasti. Jos sulla on iPhone, niin ei hätää sitten niin kuin mulla on, mutta kuitenkin. Taas tässä lähiaikoina Google poisti omasta kaupastaan useamman haittaohjelman, jota ladattiin yhteensä yli 9 miljoonaa kertaa. Elikkä, jos sä oot ladannut jonkun näistä seuraavista ohjelmista, eli täältä löytyy muun muassa jotain Racing Car 3D:tä, kauko-ohjainta ja kaikennäköistä tollasta, niin noi voi olla haittaohjelma. Mitä nämä tekee nämä ohjelmat, niin ei niin vakavia juttuja onneksi, että niinku ne mitä viruksia haittaa sinänsä, vaan nämä lähettää sulle niinku ylimääräisiä mainoksia periaatteessa. Miten ohjelmat toimii, niin ne niinku avaa aika jonkun ison mainoksen, sitten avaa uusia mainoksia, ja sitten tavallaan niinku crashaa, mutta sinne taustalla sitten niinku pyörimään ja lähettää uusia mainoksia sun puhelimeen käytännössä, niinku avaa mainoksia. Eli jos sulla on joku noista sovelluksista, niin poista ihmeessä. Paitsi tässä on myöskin se jännä juttu, että osa noista niinku samoista nimistä voi löytyä tavallaan niinku oikea legitti sovellus, sitten myöskin tää niinku haittaohjelma. Et voi olla, että sulla on puhelimessas tismalle sama niminen ohjelma kuin mitä tuossa vaikka toi remote control, mutta siitä huolimatta se ei ois niinku haittaohjelma. Että tää on vaikea selittää sen niinku tarkemmin, mutta siis kuitenkin, jos on toi niminen ohjelma puhelimessa, niin poista ihmeessä joka tapauksessa, jos sulla on haittaa vaikka ylimääräisiä mainoksia, voi olla niinku tosta ohjelmasta, ihan vaan niinku tiedoksi myöskin teille. Että ne on kaikkein vakavimpia juttuja niinku nämä mainokset, mutta ei ne kivojakaan, jos niinku tulee niinku ekstra mainoksia ihan niinku turhaa oikeestaan, että niinku ne pyörimässä taustalla ja crashailee, että niinku, joo, jos sulla on joku
kanavastani poista ihmeessä. Ja tässä olikin päivän uutiset tällä kertaa. Puhuttiin vähän haittaohjelmista, akuankasta, Game of Thronesista sekä pesäpallomailoista. Mut stop siihen paikkaan, ei mennä vielä minnekään, vaan totta kai loppuun tulee tietovisa kysymys. Elikkä kysymys liittyy akuankkaan, kun oli kerran tänään muutenkin uutisen aiheena. Nimittäin kysymys menee näin. Minä viikonpäivänä akuankka-lehti julkaistaan Suomessa ja vaihtoehdot on A. maanantaina, B. keskiviikkona, C. perjantaina, vaiko D. sunnuntaina lepopäivänä. Elikkä maanantaina, keskiviikkona, perjantaina vai sunnuntaina tulee akuankka Suomessa. On tullut niin kauan ainakin mä muistan tällä samana päivänä aina. Varmasti ainakin osa teistä tietää, että jos ette tiedä, niin veikatkaa ihmeessä A, B, C vai D. Aika vielä 5 sekkaa, elikkä 1, 2, 3, 4 ja 5, ja oikea vastaus on vaihtoehto numero B, niin kuin Bertta. Eli keskiviikkoisin tulee akuankka. Tuleeko teille akuankka niin kuin kotiin vai ei? Pistä ihmeessä kommentteihin. Mä en tänne Turkuun enää tilaa akuankkaa, mutta se on kun mä asun niin kuin Loimaalla mun vanhempien luona. Siinä tulee akuankka joka viikko ja luin sitä aina oikeastaan. Niin kuin vaikka söin jotain, niin samalla tuli luettu akuankka. Niin kuin se oli chillilehti sinänsä. Ja jos mä ihan väärässä on, niin vieläkin taitaa tulla niin kuin mun vanhempien luokse akuankka. Että mun niin kuin veli lukee sitä ehkä vieläkin. Mä en ole varma, mutta olettaisin näin kuitenkin. Että hei, te jotka veikkasitte oikein, eli vaihtoehto numero B, voitatte myöskin banaanin kuoria, eli banaanin kuoria, koska se B on niin B niin kuin banaani, niin banaanin kuoria tulee teille posti, jos haluatte, niin vuonna 2022 keväällä. Ne on silloin parhaimmillaan ne banaanin kuoret myöskin ja näin. Tehkää niistä jotain hauskaa, jos haluatte. Mutta hei, tää oli tässä. Jos sä pidit tästä videosta, droppa ihmeessä tämän videon beukut pystyä. Tilaa kanava tosta alta, Route28K, se olisi kuitenkin ensi videoon. Se on moro! Oho. Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood to pack a venue bag and ravage hoe. So when you see my name, just know I ain't some fucking average Joe.